Joo, eli tässä meillä on Faktian Perkiötien koulutustilat ja katselen tässä nyt vähän päivän aikana olleita oppilaita ja mitä kaikkea he ovat tehneet yhden opetuspäivän aikana. Eli ryhmiä oli tämän päivän aikana 3 eri saapumiserästä, lisäksi oppisopimusopiskelijat. Näissä seinissä on harjoitellut 1-2 opiskelijaa moottorikytkentöjen tekoa. Täällä on parille opiskelijalle tilat, joita käytännössä näkyy olevan käyttänyt 1 pinta-asennusharjoituksiin, eli sähkö- ja energiatekniikan osuuteen. Tässä on parin henkilön työskentelypiste, jossa on tehty uppoasennus, kalusteasennuksia ja tulee jatkumaan ensi viikolla putkituksella ja keskusasennuksella. Ja täältä löytyy lisää pinta-asennusharjoitustiloja, joissa on keskeneräisiä töitä. Töitä löytyy mahdollisuus tehdä sähköenergiatekniikkaa, sähköautomaatiotekniikan, alvarin tehtävien vaatimia osioita. Esimerkiksi löytyy mittarikeskusta, keskuksen täydellistä asennusta syöttökaapeleineen, maadotuksineen. Siitä löytyy 3 paikat, eli yhteensä näitä on 5 ja sitten on pari pienempää kohdetta, missä pystyy tekemään. Pienimuotoiset paikat pienkonekorjaukselle, mitä vähän niitä tulee. Eli tässäkään ei pysty 4 henkilöä enempää työskentelemään yhtä aikaa. No, eipä niitä korjattavia pienkoneita kerralla olekaan iso määrä. Tilojen ongelmahan on se, että meillä on tiloja tuolla yläkerrassa, joita käytännössä joutuu kouluttaja valvomaan samanaikaisesti. Eli mennäänpä sinne ylös katsomaan, mitä sieltä löytyy. Siellä on valinnaisen osion yleiskaapelointianteeni, anteeniasennuspaikkoja. Ja tästä käytävältä löytyy tästä puolta pari kappaletta ja tuolta seuraavasta väliköstä pari kappaletta ATK-pisteitä, joita opiskelijat käyttää päivittäin. Nämä on jo vähän, koneita oikeastaan liian vähän, koska täällä piirretään muun muassa kätsillä sähkökuvia, täytetään tarvikelistoja, haetaan sähkönumeroita ja täytetään niitä sähkötarvikelistojakin jo ennen työsuoritusta. Eli tarvitaan tänne internettiä ja sitten tukkureitten sähkönumero palvelusivuja. Täältä tilasta löytyy sitten yleiskaapelointi- ja antenniharjoitukseen niin, että täällä pystyy tekemään 8 asunnon rivitaloyhtiön niin, että täällä on 8 asuntoa eroteltuna tällaisilla oranssilla viivoilla. Ja tänne pystyy tekemään sitten kiinteistöjakamon 4 kappaletta. Riippuen sitten välijohdotuksista, pystyykö tähän yhteen kiinteistöjakamon asentamaan sitten 8 vai 1-8 asuntoa, riippuen siitä kuinka haluaa harjoitella. Mutta niin kuin hyvin on mahdollisuus siihen, että 4 kaveria pystyy tekemään yhtäaikaisesti tuommoinen paritalon antenni- ja yleiskaapelointiasennuksen. Lisäksi tästä tilasta löytyy 1 uppoasennusharjoitusseinä sähköasennuksiin, joita on tässä joku kaveri sitten jo näköjään aloitellutkin tämän päivän aikana. Tähän on yhteensä 11 eri harjoitusta tarvikkeineen. Täältä mennään tänne perälle meidän nykyiseen elektroniikkapuolen koulutustilaan, mistä löytyy nämä pari oppilaskonetta tästä käytävältä. Tätä tilaa käytetään sitten elektroniikkapuolen koulutukseen ja niin kuin tänään oppisopimuskavereiden käyttöönoton mittauksien teorianvetoa ja sitten iltapäivä oli käytännön harjoittelua tai se vaihtui kesken päivän, ei se ollut ihan tarkalleen iltapäivällä. Lisäksi täältä huomataan, että täällä on pari opiskelijaa asennellut rikosilmoitinjärjestelmää.
Näitä käytetään myöskin paloilmoitinjärjestelmäasennuksiin. Nämä on hiukan huonot nämä seinät, koska harvemminpa nämä anturit on seinissä, vaan nämä pitäisi olla kattoasennuksina. Ja tätä tilaa myöskin käytetään näiden järjestelmien palorikkari, kameravalvonta, teoriaopetukseen, jolloin hyvin pystytään näyttämään näitä laitteita ja tehdään ensin pienryhmissä pöydälle jonkinnäköinen toimiva laitteisto ja tämän jälkeen alkaa kiertävät harjoitteet, jolloin jokainen tekee yksilösuorituksena jokaisen järjestelmän toimintakuntoon, ainakin jollekin asteelle. Ongelmiahan sitten on vielä tietenkin puuttuu, jos perustutkintoa ajatellaan, niin meillä ei ole minkäännäköistä ilmastointikonehuone-asennustilaa, jota toimikunta vaatii, että täytyisi ilmastointikonehuone sähkötykset kaapelihyllyt päästä rakentaa. Lisäksi vakkijärjestelmiin ei ole minkäännäköisiä tiloja ja laitteita. Nämä nyt perustutkinnon osalta. Ja kun tulevaisuudessa pitäisi painottua enemmän sen täydennyskoulutukseen, niin entisestään vaatimukset lisääntyy tähän yleiskaapelointiin, anteeni, rikosilmoitin paloon. Pitäisi huomioida vielä tietysti ovilukkojärjestelmiä ja näitä erikoisia muita kiinteistöohjaukseen liittyviä asioita. Eli hyvin vähän tarvitaan täydennyskoulutuksen puolella varsinaista pinta-asennusseinää. Ja jos mietitään käyttöönottomittauskoulutuksia, mitä on jokuisia pidetty, niin sitä varten on tämä talo tähän tehty. Ei tarvitse kyllä tuossa muodossa olla, mutta jonkinasteisesti tuommoiset tilat täytyisi löytyä. Jopa niin, että tämä tila on nyt se pullonkaula siihen mittauskoulutukseen, näitä pitäisi muutama olla. Ja tätä olisi ihan hyvä käyttää myöskin perusopetukseen ja kaikkeen muuhunkin. Lisäksi mitä muita ongelmia, mitä näkyy tuolla, niin löytyy talon anteeni, eli anteenisuuntauksia on hyvin hankala tehdä, kun talossa on tässä nykyisessä tilassa on yhteen suuntaan olevat ikkunat. Eli täytyisi päästä pihalle tämä anteenisuuntaus tekemään, jos se tehdään oikein sen mukaisesti, kun se kuuluu tehdä. Vilkaistaanpa hieman taloa, mitä siellä on ollut ajatuksena. Eli tämähän on tiiviiseen muotoon tämmöinen pienimuotoinen omakotitalo, jopa verkkoyhtiöasennuksineen tiivistetty. Eli täällä löytyy verkkoyhtiön jakokaapit, mitkä kuuluu myöskin perustutkintosisältöön. Mittarikeskus, tekninen tila, siellä sähkökeskus, lämpötilan pudotukset, erillinen sähkömittaus, keskus yleiskaapelointia anteenia varten. Sitten tänne on huomioitu keittiötilat, olohuonetilat, kosteetila, missä päästään tekemään lattialämmitysasennuksia, harjoittelemaan kiuasasennusta. Otetaan nämä kyseisien tilojen vaatimukset sitten huomioon rasioinnissa ja koteloinneissa. Tämä tila on ollut ehkä hiukan heukommalla käytöllä, kun meillä on ammattitutkinto ollut vähemmässä määrin. Pari henkilöä on tälläkin hetkellä, mutta tämäkin sähköasennusta, jos ajattelee, niin tämäkin on liian pieni sähköasennustyö tämmöisen talon tyhjästä asentaminen valmiisiin putkituksiin ammattitutkinnon tutkintosuoritukseksi. Jos ajatellaan niin, että lähdetään siitä, että ammattitutkinnossa asennetaan sitten sähköasennukset siellä työmailla, niin hyvin harvalla yrityksellä on sitten esimerkiksi palo, yleiskaapelointi, rikosilmoitinjärjestelmä ynnä muita erikoisjärjestelmien mahdollisuuksia asentaa siellä työmaalla. Eli nämä tällaiset tilat kyllä löytyy oppilaitoksesta. Eli tässä on sellaiset tilat, missä tämän päivän aikana yksi kouluttaja on valvonut toistakymmentä opiskelijaa näistä tiloista, 3 tilasta hypännyt tässä edestakaisin. Ja harjoituksiin on kiertoharjoitteet, eli esimerkiksi paloilmoitin tai rikosilmoitin järjestelmä on tehnyt 2 kaveria, sähköasennusta on tehnyt 2-3 kaveria, uppoasennusta 2 kaveria,
Meillä ei kerta kaikkiaan riitä laitteita kaikille, että vedetään rintamana jotain paloilmoitin koulutusta. Se vaatii niin monet laitteet, ettei siihen riitä resurssit eikä taloudellisesti rahatkaan. Ja entisestään, kun mietitään, jos täydennyskoulutukseen täytyy aikuispuolen tähdätä enemmän, niin näihin spesiaalitiloihin, eli yleiskaapelointi- ja anteenitiloihin, niin moottoriasennuksia on esimerkiksi tässä, taajuusmuuntaja-asennuksia, niin näihin se täytyisi se panostus tapahtua siellä täydennyskoulutuksessa, eikä enää tähän pinta-asennukseen. Nämä pitäisi olla jo siinä vaiheessa hallussa niillä. Tietenkin siellä saattaa sitten henkilökohtaista me huomioon ottaen olla monella sitten henkilöllä näissäkin puutteita ja kehittämisen varaa, mutta siellä on myöskin varmasti niitä kavereita, kun nämä asiat on jo hanskassa. Ja tietenkin näitähän pystyy nyt aika helposti hallitsemaan sitten noissa asiakastöissä. No tämän lisäksi me tehtävät asiakastyöt on hyvin usein myöskin tämän saman kouluttajan valvonnassa ja täältä päästään suoraan sitten autotalliin, mistä tavarannouto käytännössä tapahtuu ja näiden autohakukin. Että tämmöiset tilat.